loud again. Soittopäivä 3. Mutta tämä ei jää tähän. Hyvä on. Kyllä me ollaan hampurilaisia. Mutta tänään on aika siirtyä uusiin maisemiin. Kohti etelän palmujen katveita. Nukuin vähän huonosti, kun nukuin niillä ilmapatjoilla, mutta... Eli käytännössä lattialla nukuin, niin vähän väsyttää tätä silmää tässä. Mutta tässä näette tyypillistä hampurilaista maisemaa. Tässä ollaan junassa ja kohta ollaan taas junassa ja mennään tonne Münsteriin. Joo, tänään on niin sanottu matkustuspäivä. Okei, ensin matkustellaan, sitten soitellaan, sitten matkustellaan, sitten ehkä vähän soitellaan. Ja mitäs sitten? Tänään meillä on mukavaa iltaohjelmaa, mutta siitä lisää sitten, kun se toteutuu. Sikäli mikäli muistetaan kuvata dokumenttia siitä. Voidaan kertoa siitä muistoja. Joo. Pulisti vääriä. Ihan sikana. No niin, nyt ollaan täällä Münsterissä ja ollaan tämmösen mukavan isäntäperheen luona. Täällä on tämmönen 1,5-vuotias poika, joka on jo nytten nukkumassa, mutta vielä juuri äsken tuossa soitettiin pari biisiä musiikkia ja kello on joku kohta 12 tässä, mutta isännät itse pyysivät, että soitetaan. Ei voinut soittaa. Pakko oli soittaa. Ikkunaan koputettiin ja tuli joku tyyppi sanomaan, että olkaapa vähän hiljaa. I find it so scary if it's light inside, dark outside, and someone's here. Yes, I'm standing here. Okay, yeah. Is it too loud? Alles klar. He says if he something more, he will call police. Yes. No, okay, we can go on. Mutta mukavaa on ollut. Todella mukavaa on ollut. Mysteri on hyvä. Aika rento päivä. On matkustettu ja heitetty vain yksi. Heitetty vaan läpyskää. Väsyttää kyllä enemmän, tai eniten ehkä täällä reissulla just nyt, koska viime yö oli ehkä vähän jotenkin haikea uninen. Ai haikea uninen, kun piti lähteä Hampurista. Oli haikea todella. Tuomas just sanoi, että se just laski noin rahat, mutta sitten se unohti ja mitä se laski. Nyt se laskee niitä uudestaan. Tämän päivän saldo on 84 Okei, no senttiä. tämän päivän saldo on kyllä tähän mennessä kaikista huonoa, mutta toisaalta on soitettu kyllä todella vähän. 14,84 senttiä. 82 senttiä. Kyllä siellä puuhun mennään. 82 senttiä. Nyt voit kotonasi laskea, paljonko on 14,82 € jaettuna 4. Mitä onni saa? Tervetuloa Aine, nyt pitää puhua hiljaa, koska isäntämäki nukkuu. Mutta tervetuloa ruumitaurille. Tuolla näette maapallon. Tuolla näette maakartan. Tuolla näette kitaran. Tuossa näette valerahaa. Siinä lähti just 2 € meidän 15 €. Se on aika paljon. Mutta siis tässä on tää huono. Näillä on tosi kiva koti. Okei, hei nyt muuten. Nyt muuten. Ukulele. Sä täällä seidolla, kun asutan täällä. Se duuri. Tuomas. Kone. Pasko mun päälle äsken. Se kattos mun päälle ihan oikeesti. Joo. Terve täältä Münsteristä. No niin, tässä mä näytän nyt mitä kaikki täällä puuhailee, okei, mims. Kuivaan tätä. Joo. Oli pikku kaatosade tossa.
kaikki kastuu aika pahasti. Ja lintu pasko mun päälle äsken, että hito hyvä päivä. Tänään on kyllä ollut siis tähän mennessä epäonnistunein päivä, mutta kello ei vielä paljon. Mitä kello muuten on? Varmaan jotain. Ja Mysteeri on kiva paikka. Meillä on ihana hosti. Tosi kiva nainen. Ja pieni Kello lapsi. on 12.45 täällä. Eli ei vielä paljon. Varttia Vielä on vaille koko päivä aikaa parantaa tämä päivä. Tämä on parasta lounasaikaa. Joo. Terveisiä tunnelista. Parhain päin. Vähän oli ensin linnun kakkaa, vähän oli sadetta. Mutta nyt on ihan näppärästi mennyt. Ihan jees, joo. Münsterissä meni ihan mukavasti nuo viimeiset soittelut siinä ja nyt ollaan se junassa istuskeltu jonkun aikaa, kohta jo tunteroinen oikeastaan. Ja ihan just se tullaan Esseniin ja sieltä jatketaan sitten tonne Düsseldorfiin. Tytöt istuu tuolla vähän kauempana, ei hätää, kyllä nekin on mukana. Kato, mä tein raketin. Onnista on tullut Bro-raketin rakentaja tässä reissun aikana. Varmaan pitäis mennä laittaa noita kamoja tosta kasaan, koska ihan kohta ollaan perillä Essenissä. Joo, ollaan muuten Essenissä nyt. Sama tarkoittaa syöminen. Mieti, jos Suomessa olisi semmonen kaupunki, joka nimi olisi ruoka. Syöminen. Me tullaan nyt tänne syömisiin. Et ei muuta kuin näkemisiin ja syömisiin. Käytiin vähän tuolla kaupassa. Juu. Ei sitten ajateltu, että voisi alkaa satamaan. Paistu meinaa aurinko kun lähtee. Kattokaa tätä. Oho. Kattokaa tätä. Eli siis tänään kastuttu jo 2 kertaa ja osa on kastunut vedellä ja osa sitten linnun kanssa. Saavuttiin tosiaan tänne Ratingeniin ja hyvältä vaikuttaa. Kaikki jees, paitsi vähän märkää, mutta päästään saunaan, päästään kulmaan ja päästään syömään. Vähän tortilaa lättyä. Ei muuta kuin lättyyn. Aikamoinen päivä. Käytiin tuossa vielä vähän soittelemassa äsken ja aika paljon täällä on sadellut, mutta hyvällä meiningillä. On vähän pitänyt juoksennella sadetta pakoon. Nyt me ollaan tämmöisessä tapaspaikassa. Tässä on meidän tyhjät ruokalautaset ja oliiveja, joista kaikki eivät pidä. Oliiveista kaikki eivät pidä. Please ei. Siis hyvää jengiä täällä on ollut. On ollut kyllä hauska soittaa, aika rankka myös. Ollaan vedetty aika pitkiä settejä nyt ja kun tulee yleisöä, niin se on vähän semmoinen tilanne, että on pakko tavallaan soittaa, että ei voi heti lopettaa, kun yleisö tulee siihen ja on vähän sellainen mukana, niin on sitä aika puhki oltu, mutta onneksi meillä on tosi kiva. Tuli ruokaa, sieniä, pekonitaateleita, mutta niin on kyllä tosi kiva toi meidän majapaikka, että tänä iltana ehkä mennään taas saunaan, eilen oltiin saunassa ja ehkä tänään mennään saunaan ja sitten oltiin tuossa vähän soittelemassa, niin täällä on samoilla mestoilla täällä Düsseldorfin vanhalla kaupungilla, vanhassa kaupungissa on ollut tämmösiä, miksikä ne tänne sanoo? Sotilasmusiikkibändi, joka ei ole mikään oikein, tai siis harrastajabändi. Ne on vähän semmosia, että ne tulee aika röyhkeästi soittamaan, niin vähän meinas ärsyttää, mutta ihan kiva juttu, mutta mä kävin kysyä niiltä, että me voitais tossa soittaa kohta, että ootteko te niinku soittamassa nyt tänne, niin sanoi, että joo ei olla. Sitten me alettiin soittaa, niin sitten rupesi heti soittaa kanssa. Mitä hemmetin torvipellet? Mitä hemmetin? torvipellet! Hiton torvet! Torvet. Siis ei hemmetin. Tässä on vähän meidän ruokia tältä päivältä.
Hyvää iltaa Düsseldorf. Hyvää iltaa. Terveisiä Dysselistä. Täällä on ollut hieno päivä. Aikamoinen päivä. Etten sanois. Meillä on tässä tämmönen pikku projekti nimeltä, että kuinka päästään takaisin tonne kotiin pötköttelemään tänne. Bussin numero on toi 754, mutta emme tiedä, että Muuta ei tiedetä. enää. No mutta kyllä täältä jotenkin sinne varmaankin luulis pääsevän. Nyt on ollut kyllä pisin katusoittopäivä tähän mennessä, että... Monelta me lähdettiin? Siis 11... Ennen 12 otettiin bussi. 11.20 jälkeen lähdettiin 11.30 lähdettiin bussilla. 11.06 lähdettiin kotoa. Ja vedettiin mitä nää 5 settiä. 5 settiä varmaan vedettiin ja kello on nyt tosiaan 10, että kyllähän tässä nyt tuli soiteltua sitten. On kyllä, siis on ollut helmipäivä. Tänään on ollut paljon yleisöä, paljon meininkiä. Tänään katkes 3 kitaran kieltä, josta yksi katkes silleen, että mulla katkes G-kieli. Sitten mä laitoin siihen vahingossa tilalle D-kieleen ja sitten mä huomasin sen, mutta mä olin tällainen, no kyllähän se nyt varmaan venyy G-ksi asti, mutta ei se sitten venynyt ja se poksahti. Tosi paljon polttareita täällä. Aivan siis määrättömästi huntunaisia näkyy. Ja jalkapalloa. Porukoita. Aivan älytön urheilujuhlan tuntu. Tällaista ei ole kyllä Suomen toreilla tavattu. Täällä kaikki mölisee vaan kuin viimeistä päivää. Ja siis kyseessä on kuitenkin, tuolla on käynnissä joku pelityylin Portugal. No okei, ehkä se on kova joukkue, mutta kuitenkin ei kyseessä Saksamaa ollenkaan, mutta silti niinku ihan tällainen laulu kuuluu. Kaikkialla. Tänään oli päivällä aika paljon sellaista lapsiperheyleisöä, semmoista lauantai-päivän perheenvietto juttua, että lapsia aika paljon sitten iltaa kohti jengi vähän nuortui ja aikuistui sillä lailla, että lapset poistui ja alkoholi tuli, että yleisö kasvoi aikuiseksi tai niin, mitä se nyt ottaa, että Yleisö ikääntyi. juu, yleisö ikääntyi, sanotaan näin. Mutta tää on niinku bulikaupunki kyllä. Valtava city, minä sanon sen. Ja meille sanottiin ennen tätä, että täältä ei saa rahaa, että ihmiset on rikkaita, mutta pihejä, mutta kyllä täältä nyt vaan on eniten tullut sitä massia, eli käkkyä. Reppu painaa niinku 1000 kiloa rautaa. Pitäisikö tää nyt lopettaa jo? Tätä on jo 9 minuuttia. Hei! Hyvää yötä! Tai huomenta, jos katsotaan aamulla. Guten Nacht. Adios.